Tapahtumien järjestämisen ABC. Nyt kun mä Heiniltä pyysin tuossa, olisiko se ollut toissapäivänä tämän osallistujalistan, niin itse asiassa siitä päätellen täällä on aika paljon sellaisia, jotka ei ole ottamassa ihan ensiaskeleita tapahtumien järjestämisessä. Tämä tuotti sitten tietysti tietynlaisia haasteita tämän sisällön osalta, koska ensimmäinen ajatus, kun tästä edukista puhuttiin, että lähdetään ihan perusteista liikkeelle niille, ketkä ei hirveän paljon vielä tapahtumista tiedä. Et nyt tässä vaiheessa pyydän anteeksi niiltä, jotka kokee ainakin osan sisällön osalta asian olevan aika lailla tuttua, mutta sitten taas toisaalta mä oon yrittänyt muokata tätä esitystä sillä lailla, että sieltä ehkä löytyisi jotain myös niille, jotka on jo jonkun verran tapahtumia järjestäneet. Ja sitten muutamia keissejä tuolla lopuksi. Meillä oli eilen erään asiakkaan tapahtuma tuolla Finlandia-talolla ja Alf Rehn oli pitämässä siellä tätä closing keynotea ja siinä yhteydessä sitten yksi juttu, minkä hän nosti esille, oli best practices. Nämä keissit nyt sinänsä tietysti edustaa tätä best practice-käytäntöä, mutta Alf Rehnillä oli siihen aika hyvä ikkuna. Hän käänsi ne asiat niin päin, että the old shit that used to work yesterday. Eli se, mikä on joskus onnistunut, ei välttämättä sellaisenaan toimi huomenna. Et ylipäätään niin kuin kaikesta tästä sisällöstä niin poimitaan ne asiat, mitkä herättää teillä niin kuin ideoita ja ajatuksia ja pikemminkin pyrkikää kehittämään niitä eteenpäin ja uuteen suuntaan kuin ehkä suoraan hyödyntämällä tätä best practice. Mun mielestä se oli aika hyvä ajatus alkuun. Troy Helsinki. Me ollaan mietitty yhteistä nimittäjää sille, mitä kaikkea me tehdään ja ollaan päädytty oikeastaan siinä yhteydessä, kun ollaan oltu mukana rakentamassa tämmöistä eurooppalaista tämän alan toimijoiden verkostoa 27names.com ja tämän verkoston yhteydessä ollaan oikeastaan päädytty yhteiseen nimittäjään Live Communication. Suomennettuna kohtaamiset on ehkä mun mielestä lähinnä se, mistä puhutaan. Ja Live Communication sen takia, että enemmän ja enemmän on tulossa mukaan erilaisia virtuaalisia kohtaamisia, mutta kuitenkin niin, että ihmiset kohtaa sillä hetkellä, kun se tapahtuu. Uusi kirja julkistettiin Kööpenhaminassa tuossa viikko takaperin. Marte Vanneste, joka on tämän Meeting Architecture-ajatuksen takana, niin on muutamien kollegojen kanssa tehnyt tämmöisen Tweeting Meeting-kirjan. Löytyy ainakin sieltä meetingsupport.org-sivustolta. Tässä on pari kappaletta tänne tuomisina. Eli se virtuaalisuus, erilaiset sosiaaliseen mediaan liittyvät kohtaamiset tulee koko ajan enemmän ja enemmän mukaan. Sen takia ei pelkästään tapahtumaa. Mitä me halutaan tehdä, niin varmistaa se, että ne meidän asiakkaiden kohtaamiset onnistuu ja myös se, että ne tuottaa sen, mitä niistä ikinä halutaankaan takaisin mahdollisimman lyhyellä aikajänteellä. Keinot, millä me siihen uskotaan pääsevämme, ja siitä on myös joitakin näyttöjä, että me saadaan se kohderyhmä sitoutettua, tuotetaan oikeanlaiset vaikutukset, jotka siihen kohderyhmään kohdistuu, että me saadaan se tapahtuma nousemaan esille sillä tavalla, että syntyy näitä wow-efektejä, ja sitten lopuksi, että ne tulokset, mitä on saatu, kyetään mittaamaan, raportoimaan, ja myös niin, että markkinointitoimenpiteenä, jos puhutaan yritystapahtumista, mitä me pääsääntöisesti tehdään, niin puhutaan investoinnista eikä kustannuksista. Siinä on merkittävä ero. Et jos puhutaan investoinnista, niin silloin investoinnista on syytä ja lupa odottaa jonkunnäköistä takaisinmaksua. Jos se on kustannus, sinne meni, kiva oli, krapula haettu ja jatketaan tästä eteenpäin, hiukan tarvikoitiin. Eli katsotaan myös sen tapahtuman jälkeiseen aikaan. Ja tunneälykkyys ei todellakaan ole meidän keksintö, mutta se tunne ja älykkyys on vahvasti mukana niin kuin kaikessa markkinoinnissa. Se, että minkälaisia tunteita, tuntemuksia, vaikutuksia herätetään, niin silloin live-kohtaamisessa erityisen suuri merkitys.
Mä ajattelin nyt sen verran ravistella teitä tässä aluksi, että jaetaan tämä porukka 4. Meillä on 4 flappitaulua eri puolilla tätä huonetta. Suurin piirtein tasan tosta ja tosta poikki. Ja siirtykää näiden flappitaulujen äärelle. Mikä tekee tapahtuman? Löytyykö siihen jotain yhteisiä nimittäjiä? Otetaan semmonen 3 minuuttia riittää. Okei. Niin paljon mitään. Miksi siellä on se sisältö? Mutta kuitenkin kertaa kaikki kysymykset, vastaako noihin kaikkiin kysymyksiin 2 ensimmäiseen? Kyllä. Sitten aika, mikä on se hyvä juttu. Ajan varaaminen kalenterista. Aikana ja jälkeen. Niin, ja se prosessi, mikä se kutsutaan, että haluaa käydä kanssakäytössä. Yritys haluaa yrityksen onko mikä tekee tapahtuman? Se on aina budjetoitu. Itse tapahtuman jälkeen sitten se on aina ainutkertainen, sitten mietitään, mitä tapahtuma, sä sanoit, että se pitää myös tuottaa. Onko se tuottanut? Yhteinen nimittäjä, ihmiset. Vaikka meillä on virtuaalikokous, niin ihmiset on siellä toisessa päässä, molemmissa päissä, aina. Ja sitten, mikä on onnistunut tapahtuma? Sillä on asetettu tavoite, se on saavutettu ja vielä parempi, jos se on yli. Me koetaan, että tapahtuma on nimenomaan kohtaamispaikka, verkosto, siihen liittyy aina tiukasti aihe, tietty sisältö, tavoite ja tarkoitus. Ja sitten se tapahtuma itsessään koostuu näiden ihmisten lisäksi tämmöisistä tukielementeistä, on ne sitten tarjoilua, tekniikkaa, ohjelmaa. Tapahtumat tarvii osallistujia, ne tarvii ohjelman, teeman, sisällön, ajan ja paikan. Ja tämän kaiken takana pitää olla järjestäjä, joka on asettanut tapahtumalle tavoitteen. Sitten tapahtuma tarjoaa sille osallistujille verkostoitumismahdollisuuksia, oppimismahdollisuuksia, mahdollisuuden omaksua uutta ja ehkä sitten ottaa käytäntöön sitä omaksumansa tietoa. Sitten osallistuja voi saada kokemuksia, elämyksiä, voi uudistua turvallisessa ympäristössä ja sitten lopputulemana on ROI. Pitkiä keskusteluja käytiin, mutta se kohderyhmä on tosi tärkeä, että se on oikea, joka sinne tulee. Ja että tapahtuma on kokonaisuus, siellä on se joku viesti, se tukee sen yrityksen brändiä, se on visuaalisesti sen näköinen, siellä on oikeat osallistujat, oikea kohderyhmä, siellä on ne tekijät, jotka sitä tuottaa, joku paikka, kerätään palautteet ja sitten tulee sitä tulosta. Mä olin 18-vuotias vuonna 1978, kun mä kävin rakentamassa ensimmäisen ulkomaisen tapahtuman yhden messurakentajan palveluksessa silloin. Olin ihan Jönköpingissä Ruotsissa. Ulkomailla. Se oli ensimmäinen tämmöinen isompi haaste. Ja siitä lähtien mä oon ollut itse asiassa vähän erinäköisissä rooleissa, mutta aina jollain lailla tekemisissä markkinoinnin ja useimmiten ehkä niin kuin tämän tapahtumamarkkinoinnin ja messujen parissa. Vaikealla tarkoitan sitä, että koska näiden asioiden kanssa on ollut niin paljon tekemisissä, niin tuntuu haastavalta se, että mikä mulle on itsestäänselvää, välttämättä ei sitä ole sellaisille, jotka ei tätä alaa kauheasti vielä tunne. Ja sen perusteella mä nyt ryhmittelin tämän esityksen. Tapahtumatyyppejä. Näistä voidaan nyt sit myös keskustella, että mitkä sit on ja mitkä ei ole, ja onko näissä jotain sävyeroja. Mutta ainakin tällaisia kokonaisuuksia mä löysin. Siis yleisötapahtumien osalta niin voisi ajatella, että meillä on erilaisia julkisia tapahtumia, joku Helsingin kaupungin uuden vuoden vastaanotto, Design Capitaliin liittyvät tämmöiset julkiset jutut, vois olla sellaisia, jotkut konsertit, voisi olla sellaisia erilaiset festivaalit ja niin edelleen. Kongresseja ja seminaaria, tieteellisiä,
järjestöjen ja niin edelleen. Jaana osaisi kertoa näistä varmaan paljon enemmän, ei mennä siihen nyt sen syvemmälle. Erilaiset roadshowt, eli on niin kuin kiertäviä suurin piirtein saman sisällön tai saman sisältöisiä tapahtumia, jotka kiertää sitten paikasta toiseen, ja kohderyhmä on niin kuin maantieteellisesti hajallaan. Urheilutapahtumat, se voi olla joku paikallinen puulaakimatsi tai sitten se voi olla futiksen MM-kisojen loppuottelu. Osallistujien määrät on aika paljon isompia. Jos ajattelette nyt vaikka näitä, mitä Helsingissä on ollut ja keväällä tulossa jääkiekko MM-kisat, niin ne on itse asiassa aika isoja tapahtumia. Erilaisia virtuaalisia tapahtumia, mitä verkossa tapahtuu. Aatteellisia poliittisia tapahtumia. Onko teidän mielestä presidentinvaalit tapahtuma? Siinä on paljon tapahtumia. Mä nimittäin sitä itse mietin, että onko se, niin se koko vaalihässäkkä yksi tämmöinen iso tapahtumaprosessi. Totta kai siellä on niitä yksittäisiä, on erilaisia keskusteluja, joissa yleisö on mukana telkkari ääressä tai sitten livenä. Mutta kyllä se tietynlainen tapahtumaprosessi on koko vaali. Ja saa itse asiassa aika paljon yleisöä. Puoluekokoukset, erilaiset asiat, missä sitten toistuu niin kuin näitä asioita. Ja jos nyt ajatellaan vaikka puoluekokousta, niin kyllä itse asiassa niin kuin näitä äsken käsiteltyjä juttuja myös niissä tarvitaan ja itse asiassa niistä niin kuin se muodostuu. Messut ja näyttelyt. Mä laskisin ne myös tänne tapahtumien joukkoon, että kuitenkin siellä ne samat lainalaisuudet, se on vaan itse asiassa, jos ajatellaan niin kuin messujärjestäjän tai siis anteeksi tämän messuosallistujan näkövinkkelistä, niin se standi on se keskipiste sitten taas sen osaston ikään kuin omistajalle. Ja sitten taas vierailijan näkövinkkelistä, niin se on tapahtuma, jossa on paljon erilaisia elementtejä. Sitten on yksityisiä tapahtumia, niitäkin voi olla itse asiassa aika isoja juttuja tai pieniä, mutta edelleen ihmiset kohtaa, on joku syy, minkä takia se järjestetään, on se sitten lasten syntymäpäiväjuhlat tai jonkun ihmisen isot häät esimerkiksi. Se, mihin me ollaan eniten keskitytty, on yritystapahtumat ja sen ehkä helpoin jako on jakaa se B2C, B2B ja B2E. Tietysti mikä on B2E? Hyvä. Eli henkilöstötapahtumat. B2C, kuluttajatapahtumat, B2B, yritysten tai organisaatioiden toisille järjestämiä tilaisuuksia. Onko näistä jotain kysyttävää tyypeistä? Jos ei, niin mennään eteenpäin. Sitten tapahtumissa on erilaisia elementtejä. Siinä mennään sitten ehkä vähän lähemmäksi tätä, missä tuossa äskeisessä ryhmätyössä oltiin. Mä oon nyt ryhmitellyt sen näin, tässä ei varmaan ole ehkä ihan kaikkia tai sitten osa näistä, mitä keskusteltiin jollain lailla sisältyy tähän tai jopa puuttuukin kokonaan. Mutta mä lähtisin sieltä tavoitteesta ja sisällöstä ja viestistä, eli on joku syy järjestää se tapahtuma. Kutsua ne ihmiset kokoon. Tulkaa tänne, meillä on tällainen juttu. Ja sitten se, kuka sinne ollaan tai kuka sinne halutaan, kuka katsotaan kuuluvaksi siihen kohderyhmään, niin harvemmin nyt pakotetaan ketään tulemaan, sellaisiakin varmaan on, mutta useimmiten se perustuu vapaaehtoisuuteen, jolloin myös sillä osallistujalla täytyy olla syy tulla sinne. Herää kiinnostus. No en mä nyt taida tuohon lähteä, ei mulla oikea aikaa. Tai joo, totta kai, kuulostaa hyvältä, ilman muuta. Sitten siitä kun lähdetään rakentamaan sitä tapahtumaa, okei, meillä on syy, meillä on tällainen viesti, tällaisia juttuja me halutaan kertoa, siitä muodostuu sisältö. Ja sitten ruvetaan miettimään, että miltä se tapahtuma näyttää. Ihan niin kuin mikä tahansa markkinointikampanja, niin myös sillä tapahtumalla useimmiten on identiteetti. Sillä on joku nimi, sillä on jonkunnäköinen visuaalinen muoto, värejä, logoja, fontteja. Aika monen yrityksen osalta syntyy ikään kuin tällaisia sub-brändejä, eli noudatetaan niin kuin hyvin tarkasti sen yrityksen graafista ohjeistoa, tietyt tavat, me käsitellään logoja, sloganeita, värejä, muotoja, kuvakieliä ja niin edelleen.
joilla on aika tarkat ohjeet jo sosiaalisen median käytöstäkin, että miten siellä tulee toimia, jotta ollaan tämän kyseisen yrityksen sosiaalisen median strategian alla. Ja sieltä alkaa tulla sitten tarinaa ja sisältöä, ja mitä parempi tarina siihen saadaan leivottua mukaan, niin sen kiinnostavammalta se tuntuu. Ihmiset rakastaa tarinoita. Sisältö, tavallaan tarkoitan sillä sitä, että niin kuin identiteetin, tarinan ja sisällön yhdistelmä sen jälkeen, kun tiedetään mitä ollaan tekemässä, ne limittyy aika usein yhteen. Budjetti, lähtökohta voi olla se, että on jo tietty määrä rahaa, joka on syystä tai toisesta varattu siihen tilaisuuteen. Okei, tässä on tämmöinen köntti, tehkää sillä niin kuin paras mahdollinen juttu. Toinen lähestymistapa voisi olla se, että sanotaan, että mitä lähempänä tapahtumat ja tapahtumien järjestäminen on sen yrityksen ikään kuin strategista markkinointia ja markkinointiviestintää, niin sen tarkemmin pystytään määrittelemään myös sen budjetin osalta, että mitä sillä tilaisuudella halutaan saada aikaiseksi, kuinka paljon investoidaan siihen tilaisuuteen ja mitä siltä odotetaan takaisin. Et se ei ole vaan silleen, että no 20 tonnia, 180 tonnia. Tällä hetkellä useimmiten se toimeksianto meille on se, että tähän tilaisuuteen on varattu tämän verran rahaa ja sillä sitten pyritään saamaan niin kuin paras mahdollinen lopputulos. Mutta niitä varsinkin, jotka on yritysten tai organisaatioiden edustajia, niin jos te mietitte vastaavalla lailla esimerkiksi lehtikampanjaa tai verkkokampanjaa, TV-kampanjaa, niin tuskin sitäkin nyt laitetaan vaan, että joo, pannaan nyt 100 tonnia telkkariin, katsotaan mitä sillä saa aikaiseksi. Tai että paljonko me saataisiin Hesarin etusivuja, kun meillä olisi nyt 134 256 € ja 40 senttiä. Kuulostaa vähän kornilta, mutta tapahtumien osalta se on useimmiten näin päin. Aikataulu monessakin suhteessa, se, että mikä on ylipäätään se aikajänne koko sille prosessille, siitä kun se polkastaan käyntiin ja sitten jossain kohtaa se päättyy, ja sen sisällä on useita alaprosesseja ja projekteja, joilla on sitten hyvinkin tarkat aikataulut. Ja sitten kun puhutaan sen tapahtuman ikään kuin sisäisestä aikataulusta silloin, kun se tapahtuma lähtee käyntiin ja päättyy, niin sitten ollaankin aika lailla sekunti tai ainakin minuuttiaikataulujen kanssa tekemisissä. Ja mitä tarkemmin se on tehty, puhutaan ajolistoista tai teknisistä käsikirjoituksista, missä on sitten aikataulutettu puhujat, mitä screenillä tapahtuu, äänet, valot, kaikki muut oheistoiminnot, mitä siellä milloinkin on menossa, niin mitä tarkemmin se on tehty, niin sitä helpompi on myös reagoida niihin muutoksiin, joita joka tapauksessa tulee. Yhtään tapahtumaa, niitäkin varmaan jossain siellä 1000 ja 2000 välillä, missä on ollut mukana, niin ei ole sellaista, joka on mennyt täsmälleen sen käsikirjoituksen mukaan. Aina tapahtuu muutoksia. Ja niihin on helpompi reagoida, mitä tarkemmin se on suunniteltu etukäteen. Ohjelma. Tarkoitan täällä nyt niin kuin lähinnä sen tapahtuman sisältöä, puhujia, erilaista viihteellistä ohjelmaa ja niin edelleen, siihen liittyviä asioita. Logistiikka, joka useimmiten on ehkä se näkyvin osa ja johon on niin kuin helpoin fyysisesti tarttua. Screenit ja tilat, huonekalut, tietokoneet, niin edelleen. Se on ikään kuin se peruskivi, että sen täytyy olla kunnossa. Jos ei se pelitä tai siinä joku asia on pielessä, kompuutteri hajoaa, ilmastointi on rikki, täällä on 37 astetta lämmintä, niin ei niin kuin tapahdu kauheasti kaikkea muuta. Aikataulut ikään kuin osana sitä logistiikkaa. Draaman kaari, että saadaan niin kuin oikeanlainen jännite rakennettua siihen tilaisuuteen, että oikeat asiat tapahtuu oikeaan aikaan. Kaikkia niin kuin karkkeja ei kannata heittää siihen ensimmäiseen 15 minuuttiin, koska sitten ne seuraavat 3 päivää, niin mitä sitten tehdään. Tapahtumarytmi, ihan sama juttu, eli se kokonaisuus, mutta myöskin sen tapahtuman sisällä sellaisia pätkiä, että ihmiset on kiinnostuneita, jaksaa kuunnella ja on niin kuin mukana siinä tilaisuudessa. Halutut vaikutukset, eli siinä vaiheessa kun ollaan suunnittelemassa sitä sisältöä ja päätetään, että tällainen porukka me halutaan kokoa, minkälainen vaikutus me halutaan heihin luoda? Mikä on niin kuin se juttu?
se voi olla jonkun asian oppimista, se voi olla asenteiden muuttumista, se voi olla joku muutoksen läpiviemistä, jos puhutaan niin kuin organisaatioiden tai yritysten sisäisistä tapahtumista ja niin edelleen. Ja sen vaikutuksen kautta, jos me siinä saadaan sellainen wow-fiilis, tosi hyvä, että tuli, hyvä tilaisuus, just mulle, just oikeaan aikaan, niin sen jälkeen on sitten mahdollista, tai kynnys on ainakin alempi niille jutuille, mitä halutaan tapahtuvan sen tilaisuuden jälkeen. Tuohon Roihin ja hyvään ystäväni Elling Hamsöön viitaten, niin Elling mun mielestä ihan oikein puhuu, että ainut tapahtuman arvo on itse asiassa se, mitä osallistujat tekee tälle tapahtuman omistajan hyväksi tai hyödyksi sen tilaisuuden jälkeen. Eli jonkun asteinen käyttäytymisen muutos. Niin se vaikutus ikään kuin johtaa tai ainakin madaltaa sen käyttäytymisen muutoksen kynnyksen. Riskien hallinta, erilaisia asioita, mitä tahansa nyt sit voi tapahtua. Meillä oli eilen tosiaan Finlandia-talolla yhden asiakkaan tapahtuma. Siellä tapahtui yksi katastrofi, mutta se oli tarkoituksella ja hallinnassa. Eli erilaisia asioita, tämmöinen niin kuin risk management ylipäätään tapahtumien osalta, mitä enemmän on porukkaa, mitä enemmän siihen laitetaan rahaa kiinni tai resursseja, ei välttämättä edes rahaa, niin sitä tärkeämpää on se, että ne asiat, mitkä mahdollisesti voi mennä pieleen, mietittäisiin etukäteen ja hallittaisiin ne riskit. Tähän on erilaisia työkaluja olemassa. Me ollaan omaan käyttöön itse asiassa otettu täältä yritysten risk managementista tavallaan sellaisia taulukoita, joissa mietitään sitä, että kuinka todennäköinen se riski on ja mitkä on se riskin vaikutukset. Jos sattuu tulipalo, poistumistiet on tukossa, 1000 ihmistä sisällä, niin se on aika iso riski. Vahingot on korvaamatta. Voitko sä Mika paljastaa, mikä se katastrofi oli? Tässä eilisessä tapahtumassa. Siis Anna on täällä paikalla, Anna on IFistä ja se oli IFin tapahtuma. Eli itse asiassa me monennettiin tämä Stockholm Openin juttu tuossa eilisen tapahtuman avauksessa. Eli me oli siellä koolla noin 250 suuryritysten riskienhallinnan ammattilaista. Ja tämä IFin kuluttajamarkkinoinnin Don't You Worry About a Thing totta kai koskettaa myös heitä henkilökohtaisella tasolla. Me ikään kuin sillä rikottiin se jää, tehtiin siinä yksi pieni jäynä, ravisteltiin vähän ihmisiä, heräteltiin heidät ja sitten homma lähti käyntiin. Ja siltä tietysti siihen, että kun puhuttiin niin kuin riskienhallintapäivästä, niin riskit on hallinnassa ja sitten taas lähdetään niin kuin kohti sitä sisältöä. Onnistumisen mittaaminen, eli mistä me tiedetään, menikö se hyvin vai ei. Ei mennä nyt siihen ROI-pyramidiin sen syvemmälle, mutta joka tapauksessa se, miten sitä onnistumista mitataan, kannattaisi miettiä etukäteen. Ja sillä lailla päin ajatellen, jos tätä onnistumista suhteutetaan tuonne tavoitteisiin, niin käytännössä tätä suunnitellaan jo tätä. Eli jos me asetetaan tavoitteita sille tapahtumalle, niin silloin kun ne on riittävän konkreettisia, niin kyetään myös mittaamaan, että me tiedetään, että onnistuu vai ei. No sitten vielä vastuullisuus ja ympäristö, asia, joka on koko ajan niin kuin nousemassa enemmän ja enemmän esille. Et jos puhutaan tapahtumien järjestämisestä, messuista, näyttelyistä ja niin edelleen, niin tämä on itse asiassa aikamoista kertakäyttökulttuuria. Valtavia juttuja tehdään ja sitten tulee puskutraktori ja pistää sen taakse. Eli miten me voidaan toimia fiksusti erilaisilla asioilla. Mulla on siihen yksi syventävä juttu tuossa vähän myöhemmin, katsotaan sitä vielä hetken päästä. Mutta ehdottomasti mukana näissä tapahtuma-elementeissä. Roolit ja tehtävät. Tämä ei ollut epäonnistunut tapahtuma, vaikka siellä on vain yksi osallistuja. Itse asiassa tässä on yksi sellainen tehtävä, jota en ole kovin montaa kertaa nähnyt.
tämä kaveri on itse asiassa tämän tilaisuuden pääpuhujan, isännän, moderaattori, miten se nyt ikinä haluaa sanoa, ikään kuin tämmöinen niin kuin moderaattori, personal trainer. Eli toi Martin on niin kuin coachannut tätä Gustavia esitysten teossa siinä, että miten hän esiintyy, miten se viesti, mitä hän haluaa niin kuin tilaisuuden aikana yleisölle kertoa, tulee niin kuin parhaalla mahdollisella tavalla esiin. Et siinä ehkä yksi sellainen takeaway, että kannattaa miettiä varsinkin sellaisia ihmisiä, joiden osalta se on niin kuin ensiarvoisen tärkeää. Uskoisin, että jollain Steve Jobsilla oli tämän kaltaisia kavereita useampia. Tehtäviä. Tapahtuman omistaja, eli se henkilö, organisaatio, jolla on itse asiassa tarve kutsua se sakki kokoon ja tehdä heidän kanssaan jotain yhdessä. Jos puhutaan yritystapahtumista, niin usein siellä jossakin on se kulmahuoneen henkilö, joka siitä tilaisuudesta on vastuussa, vaikka se nimellisesti olisi yritys, joka sitä tilaisuutta järjestäisi. Erilaisia sidosryhmiä, ja tätä ei kannata sillä lailla niin kuin vähätellä tai sivuuttaa, varsinkaan näitä sisäisiä sidosryhmiä. Et mitä isompi joukko yrityksen tai organisaation ihmisiä on mukana tekemässä ja tuottamassa, suunnittelemassa sitä tapahtumaa, sitä tärkeämpää on se, että he on mukana siinä tilaisuudessa. Mä oon aika usein käyttänyt yritystapahtumien osalta tällaista viestijuoksu kuvausta, että varsinkin B2B-tapahtumissa erilaiset myyntikokoukset, tuotelanseeraukset, partnerkokoukset ja tämän kaltaiset jutut, niin myynti on se, kuka on ikään kuin se tapahtuman omistaja. Sitten se pallo heitetään markkinoinnille. Te olette näitä tapahtuma-ammattilaisia. Tässä on tämä juttu, tuossa on kick-offin päivämäärä. Me halutaan sinne 400 ihmistä. Tässä on nämä meidän uudet tuotteet. Se on syyskuun 4. päivä. Kuulostaisi hyvät ilpannansa siihen. Ruvettaisiin tekemään. Markkinointi tuottaa sen tapahtuman, suunnittelee, ottaa siihen ehkä alihankkijoita mukaan. Tullaan siihen syyskuun 5. päivään. Joo, meni tosi hyvin. Hyvä juttu. Tavallaan se markkinoinnin vastuu useimmiten päättyy sit siihen, kun se tapahtuma on ohi, sammutetaan valot, siivoojat lakasee roskat lattialta ja vieraat lähti jatkoille. Ja itse asiassa se investoinnin takaisinmaksu tulee sitten vasta sen jälkeen. Ja jos siinä kohtaa, kun markkinointi on luovuttamassa sitä viestikapulaa takaisin myynnille, se kapula tipahtaa, niin silloin sen investoinnin takaisinmaksulle ei ole sitten enää niin kovin hyvää pohjaa. Ja sen takia haluan aina asiakkaiden kanssa painottaa niitä sisäisiä sidosryhmiä, että ne, ketkä tässä on jollakin lailla mukana, erityisesti ne, ketkä siitä tulee hyötymään tai tulisi hyötyä, pitäisi sitouttaa tähän prosessiin. No, sitten siinä lukee Meeting Architect, palataan siihenkin vielä kohta. Puhutaan ihmisestä, jonka tehtävä on itse asiassa olla tämän alan ammattilainen. Sitten sen projektin läpiviemiseen, mitä isompi projekti, sitä useampia ihmisiä on niin kuin toteuttamassa, sitä ne voi olla siellä ikään kuin tapahtuman omistajan puolella pöytää, tai sitten siihen on otettu ulkopuolinen tapahtumatoimisto, joka sitten jakaa niitä resursseja ja hankkii tarvittavia osaajia. Isoimmissa tilaisuuksissa useimmiten joku projektinjohtaja, joka sitten käytännössä pitää langat käsissä, ja sitten voi olla projektipäälliköitä, jotka hoitaa osia siitä kokonaisuudesta. Tuottaja, sukulaissielunen tehtävä tälle projektipäällikölle, ehkä enemmän menee sinne sisällön puolelle. Luova tuotanto, erilaiset ohjelmat, visuaalisen suunnittelun jutut, copywriting, käsikirjoitukset, tämän tyyppiset. Ja mitä enemmän ollaan tekemisissä sosiaalisen median kanssa tai että ollaan liittämässä erilaisia sähköisiä elementtejä tähän tapahtumakokonaisuuteen, niin liittäisin sinne mukaan myös tämän webdesignerin. Eli edelleen niin se ilme ja identiteetti, se pitäisi säilyä kokonaisena riippumatta siitä, ollaanko me sitten lähettämässä suorapostituksia vai siinä fyysisessä tilaisuudessa tai sitten tietokoneen ruudulla.
Sosiaalinen media liittyen ehkä siihen osaajia siitäkin puolelta, mitä enemmän siellä tehdään, niin sitä enemmän tarvitaan tietynlaista osaamista. Et vaikka nyt nämä presidentinvaalit taas kerran, niin ei ne jutut siellä synny itsestään. Kyllä siellä on niin kuin ihmisiä, jotka osaa ja hallitsee sen, että miten se sosiaalinen media toimii, miten Facebook parhaiten hyödynnetään, miten Twitteristä saadaan eniten irti, onko se tapahtuman aikana Twitter-feediä sinne screenille ihmiset saa osallistua vai onko se ennen sitä ja niin edelleen. Sitten mennään lähemmäksi tätä ikään kuin logistiikkaa. Jos ollaan jossain muualla kuin yhdessä paikassa, niin matkajärjestelyt voi olla aika oleellinen osa. Rakentaminen, purkaminen, logistiikka, kuljettaminen taas suhteessa aikatauluihin, AV-tekniikka. Jos meillä on 10 000 ihmistä ja jaetaan 4 päivän aikana vaikka 6 tai 16 eri saliin, tallennetaan tai halutaan, että tallennetaan niin se data, mitä siellä syntyy, niin se on itse asiassa aikamoinen joukko jo pelkästään näitä AV-tekniikan osaajia. Keitraukset, tarjoilut, ohjelmat, esiintyjät, moderaattorit. Se on myös semmoinen tehtävä tapahtumista, joka mun mielestä on niin kuin nousemassa enemmän ja enemmän esiin ja enemmän odotetaan osaamista ja ammattitaitoa. Ei pelkästään riitä se, että no joo, se on telkkarista tuttu tyyppi, että se on varmaan hyvä, otetaan se. Mä oon yhden sellaisen todella valitettavan tilaisuuden ollut todistamassa, jossa TV:stä tuttu henkilö ei ollutkaan ihan yhtä hyvä 500 ihmisen edessä kuin kameran edessä. Ja se tilanne on katastrofi, jos se todetaan sillä hetkellä. Kun kaikki näkee sen, että toihan on ihan pelle. Et se moderaattorin tehtävä on kuitenkin saada se osallistujajoukko pidettyä ikään kuin hereillä, tavallaan pallo ilmassa, että se tapahtuma menee eteenpäin. Jos syntyy poikkeamia, niin niihin kyetään reagoimaan ja tavallaan se moderaattori, fasilitaattori on ikään kuin askeleen edellä. Hyvin usein tässä niin kuin moderaattorihommassa käytetään yrityksen omia ihmisiä, ihan fine, mutta silloin pitäisi olla tottunut esiintyä. Et sekin on vähän sellaista, että se näkee kyllä, jos ihminen, joka pakotetaan sinne lavalle, että niin nyt makeasti, kyllä sä sen pystyt hoitamaan. Että pari päivää katso, pääset Milanoon. Ei se välttämättä kuitenkaan ole se paras juttu. Ja sitten se, että mistä niin kuin kannattaa säästää, niin mä sanoisin, että kaikki niin kuin siihen osallistujakokemukseen liittyvät asiat on sellaisia, jotka kannattaa miettiä tosi tarkkaan. Jos on päivän juttu Tukholmassa tai Los Angelesissa tai Turussa tai missä hyvänsä, ja siellä on satoja ihmisiä, joita sinne on kutsuttu, ja sitten se hoidetaan huonosti sen takia, vaikka ohjelma olisi kuinka hyvä, että siellä on ihminen, joka ei koe olevansa kotonaan tai osaa sitä hommaa, niin säästettiinkö oikein paikassa? Sponsorit. Aika monessa tapahtumassa on mukana sellaisia yhteistyökumppaneita, jotka tuo sinne jotain arvoa, joko sen tapahtuman sisällön, ohjelman, erilaisten elementtien muodossa, tai sitten jopa niin kuin osallistuu sen tapahtuman kustannuksiin maksamalla osan sen tilaisuuden kustannuksista sillä, että saa olla siellä mukana esittämässä omia tuotteita. Erittäin tärkeä sidosryhmä ja joukko, jonka käyttöä ja käyttäytymistä kannattaa miettiä huolta. Turvallisuus ja valvonta. Näissä asioissa käytännössä en oikeastaan törmännyt kuin muutamiin harvoihin tapauksiin ja sielläkin useimmiten yksittäisiin ihmisiin, jos ajatellaan niin kuin sitä, että joku häiriötekijä tulee. Meillä oli yksi sellainen ulkotilaisuus tässä joku vuosi takaperin. Itse asiassa vuokrattiin toi Helsingin uimastadion ja muistan, että tästä on joku 3-4 vuotta aikaa. Niin se oli just tämä yksi trombi, joka pyyhkäsi, taisi olla elokuun loppua, pyyhkäsi Helsingin yli ja noin puoli tuntia ennen tapahtuman alkua, siellä oli joku 600 ihmistä ehkä kutsuttu, niin kaikki teltat. Ja mä olin, jos uimastadionin olette käyneet ja muistatte, niin siinä on semmoinen
välikäytävä niiden kahden altaan välillä, niin meillä oli se katettu ja teltotettu. Sitten siinä oli semmoiset hauskat riippuvalaisimet, kun illat alkoi olla jo pimeitä. Niin mä huomasin roikkuvani tällä lailla sen sähköstetyn alumiiniprofiilihässäkän kyljessä kiinni ja oli niinku siinä, että tipunko tonne vai en, ennen kuin laskin irti. Mutta me saatiin se kuitenkin kokoon ja tavallaan sit yleisökin niinku ymmärsi, mistä on kysymys. Että on asioita, jota ei välttämättä pysty etukäteen niinku huomioimaan, mutta se, että ne osallistujat on turvassa, tapahtuu mitä tahansa, niin palataan taas siihen riskienhallintaan, että niinku oppi siitä, että mitä tahansa voi sattua. Mittaaminen ja raportointi, siitä on jonkun verran puhuttu, mutta edelleen mitä tärkeimmässä roolissa se on ja mitä enemmän tapahtuman omistaja on ikään kuin kiinnostunut siitä, että mitä siitä saatiin, niin se tärkeämpää on se, että se raportointi on hoidettu kunnolla. Että ainakin sen tapahtuman omistajan tulisi olla siitä kiinnostunut. Suunnittelu. 4 osa-aluetta. Tätä voidaan varmaan lähestyä muiltakin kanteilta, mutta mä näen siinä oikeastaan niin kuin nämä osa-alueet. Tietty niin kuin strateginen suunnittelu, sen tapahtuman sisällyttäminen kaikkeen siihen muuhun markkinointiviestintään, mitä yritys on tekemässä. Sen sisällön suunnittelu, eli minkälaiseksi se ilme ja identiteetti muodostuu, miten se ohjelma tukee viestejä, kuinka varmistetaan, että vaikutukset on oikeanlaisia ja niin edelleen. Mennään enemmän sinne Meeting Architect hatun alle. Mutta ihan yhtä lailla myös logistiikka. Siellä on itse asiassa valtavan paljon tekemistä ja se tekemisen määrä kasvaa sitä mukaan, kun se osallistujien joukko kasvaa, tai jos se tilaisuus on jossain muualla kuin siinä omissa toimitiloissa. Varsinkin jos lähdetään ulkomaille, niin sen logistiikan osalta on todella paljon tehtävää. Ja 4. osa-alue olisi sitten se visuaalisuus, ilme, identiteetti, värit, taiteellinen vaikutelma ja niin edelleen. Ja muutama slaidi, nopea pikakelaus siitä, että mitä tämä Meeting Architecture on. Jotkut teistä oli mukana tuossa viime keväänä, siis vuosi sitten, kun Martin Vanneste, joka on tämän Meeting Architecturein ikään kuin isä, keksijä, oli täällä paria workshopia pitämässä. Tämä mun mielestä kuvastaa aika hyvin tätä tilannetta, että kukaan voi kuvitellakaan, että tuollainen talo oikeasti rakennettaisiin. Mutta sitten jos se, miten joskus tapahtumia on nähnyt tehtävän, niin saattaa hyvin johtaa tällaiseen lopputulokseen. Mä kelaan tämän aika nopeasti läpi, mutta tämä on niin yksi ikkuna siihen, että kuinka tapahtumia voi suunnitella. Ja se lähtee liikkeelle tuosta keskipisteestä. Osaako kukaan sanoa, mitä toi P tarkoittaisi? Jos ajatellaan tapahtuman suunnittelua. Ollaan englanninkielisen sanan jälkeen. Purpose. Se voisi olla sitäkin, mutta se ei Martinin jutussa. Ei place. People. Nyt ollaan lähellä person. Participant. Ja sen ympärille sitten lähdetään rakentamaan tavallaan tätä kokonaisuutta, tavoitteet, tavallaan sen osallistujan ympärillä oppiminen, motivaatio ja networking lähes aina mukana, koska ihmisten kohtaamisesta on kyse ja siitä voidaan niin kuin itse asiassa johtaa aika monenlaisia asioita, kun se ihmisten kohtaaminen ja networking johdetaan oikein. Tapahtuman suunnittelu, meeting design, aikajänne, asioita mitä tehdään ennen, aikana ja jälkeen. Sitten se arkkitehti tarvitsee erilaisia työkaluja ja Martin määrittelee niin, että on tietynlaiset niin kuin konseptuaaliset työkalut. Esimerkiksi nyt mitä me tehtiin tuossa alussa, eli liikutellaan vähän ihmisiä, tehdään vähän erilaisia asioita. Sen tapahtuman konsepti voi olla itse asiassa aika monimuotoinen asia ja oikein hyödynnettynä siitä saadaan paljon irti. Ihmiset, kuinka ihmisiä voidaan käyttää, esiintyjiä, osallistujia, saadaan heidät mukaan.
erilaiset art, taideotsikon alle tulevat jutut, musiikki, värit, visuaaliset elementit, niin edelleen. Erilaiset tekniikat, kokoustekniikat, esimerkiksi open space, fishbowl, niin edelleen. Ja erilaiset teknologiat, millä voidaan sitten niinku hyödyntää, tai mitä voidaan hyödyntää sen suunnittelun osalta. Sitten erilaisia ammatteja, mitä käytännössä niinku liittyy tähän tapahtuman suunnitteluun, markkinointia, HR-koulutusta, fasilitointia, teatteria, designia, AV:tä, mediaa ja niin edelleen. Ja myöskin sitten erilaisia tieteitä, psykologiaa, sosiologiaa, draamaa, neurologiaa. Jopa ruuasta saa itse asiassa aika hauskoja juttuja tehtyä, vaikka ihan siis osallistujien sitoutumismielessä. Eli ton kaltaisten niin kuin asioiden äärellä on ihminen, jota mä ajattelin nimittää meeting architecture, tapahtuma-arkkitehdiksi. Tapahtuman toteutus ja tulosten arviointi. Tämä nyt oli tällä aika pikakelaus tästä aiheesta, mutta on ehkä yksi ikkuna siihen, että miten niin kuin suunnittelu voi olla järjestelmällistä ja perustua prosessiin tapahtuman suunnitteluun. Tapahtuman toteutus. Me ollaan lähestytty sitä sillä lailla, että me puhutaan tai ajatellaan sitä tietyllä lailla niin kuin tapahtumakanavana. Ja kanava tietysti sisältää sen ajatuksen, että osallistujien ja sen tapahtuman omistajan täytyy niin kuin virittäytyä samalle aaltopituudelle. Jos puhutaan eri kieltä, niin ei ne ajatukset eikä viestit silloin kohtaa. Me ollaan jaettu tämä, niin kuin tuossa Martinin esityksessäkin, niin 3 vaiheeseen asioita, mitä tapahtuu ennen sitä tapahtumaa, mitä tapahtuu sen aikana ja mitä tapahtuu sen jälkeen. Ja ennen tapahtumaa, riippuen nyt vähän siitä, että kuinka pitkä se aikajakso on, niin periaatteessa jos se yhteinen nimittäjä on sitouttaminen, että me saadaan se kohderyhmä kiinnostuneesta tilaisuudesta, parhaimmillaan synnytetään dialogisen kohderyhmän kanssa. Niin kuin tuossa aluksi sanoin, niin mä olisin voinut kysellä näitä asioita jo etukäteen ja ehkä sillä niin kuin rakentaa sellaista sisältöä, mikä olisi vielä ehkä täsmällisemmin osunut teihin. Ja keskustelu kommunikoinut tästä vielä niin kuin teidän kanssa ennen tätä tilaisuutta, jolloin tietysti nostaa teidän odotusarvoa, mutta myöskin sitten, jos se yhteys syntyy, löytyy se sama aaltopituus sille kanavalle, niin silloin todennäköisesti nousuprosentti laskee ja mitä paremmin me tiedetään sen osallistujan odotukset, niin sitä paremmin me kyetään sen tapahtuman aikana luomaan sellaisia vaikutuksia, mitä se osallistuja odottaa. Ja tapahtuman jälkeen niin 2 vaihtoehtoa, ehkä tuossa on jotain välimaastossakin, mutta kuvastaen sitä, että onko se niin kuin sillä selvä, töpselit irti seinästä, tämä oli tässä, nähdään ensi vuonna, vai synnyttääkö se jotain sellaista, josta lähtee sitten kasvamaan niin kuin jotakin uutta. Edelleen enimmäkseen ehkä B2B:ssä, mutta myös muussa tavallaan sen sillan rakentamista, vahvistamista, sen yhteistyön ja verkoston kehittämistä. Trendejä. Tiedättekö te, kuka tämä on? No ei se voi olla ehkä, ei ole TV:stä tuttu tyyppi. Parasta aikaa on menossa tuolla Davosissa tämä World Economic Forum. Darrell on siellä yksi puhuja ja tämä Economic Forumhan on sellainen tilaisuus, missä on niinku erilaisia vaikuttajia, ei välttämättä niinku pelkkiä presidenttejä tai muita tällaisia niinku huipputalouskuruja. Darrell on tämmöisen Kaboom-nimisen sosiaalisen yrityksen vetäjä. Ja hänen niinku tämän Kaboomin tarina alkoi 1995, kun
yhdellä amerikkalaisella New Yorkissa olevalla leikkikentällä 2 lasta tukehtui tällaiseen käytettyyn autoon. Olivat siellä leikkimässä ja ovet meni kiinni ja oli kuuma päivä ja ne lapset kuoli siinä. Darrell sai siitä niin kuin sellaisen idean tai syntyi sellainen ajatus, että niin kuin näin ei voi jatkua, että kyllä lapsille täytyy olla sellaisia leikkipaikkoja, missä on turvallista leikkiä ja niin kuin näin ei voi olla. Ja 1995, kun tämä tapahtui, niin hän rakensi ensimmäisen tällaisen niin kuin turvallisen leikkipaikan New Yorkiin. Ja nyt viime vuonna, en muista mikä oli se ajankohta, mutta joka tapauksessa 2011 Michelle Obama vihki tällaisen hänen niin kuin suunnittelemansa ja tuottamansa leikkipaikan numero 2000. Tämä on mun mielestä niin kuin yksi sellainen hyvä trendi, ei liity välttämättä suoraan tapahtumiin, mutta niin kuin tämmöisen sosiaalisen yrittämisen lisääntyminen, että ihmiset kantaa huolta siitä, että miten tämä yhteiskunta toimii ja miten täällä niin kuin erilaisia juttuja pitäisi tapahtua muutenkin kuin pelkästään se, että kasvatetaan kulutusta ja kerätään lisää veroja. Lyhyesti niistä trendeistä, mitä mä niin kuin omaan kokemukseeni perustuen näen tapahtuma-alalla. Tämän mittaamisen ja onnistumisen todentaminen, se tulee kasvamaan. Siitä puhutaan koko ajan, tehdään vielä edelleenkin aika vähän, mutta uskon, että sen merkitys tulee kasvamaan. Osallistujien rooli kasvaa ihan varmasti, että jos on tylsiä tilaisuuksia, sellaisia, missä tuntuu sen jälkeen kävelee ulos, että hukkaan meni tämäkin aika, niin ei varmasti tule seuraavaa. Niiden ihmisten, ketä paikalle on kutsuttu, tulee jotain kokea saavansa siitä. Tapahtumaprosessi pitenee, se ei ole pelkästään se, että mennään sinne, alkaa tässä ja loppuu tähän, kiitos ja näkemiin, vaan nimenomaan tämä ennen aikana jälkeen tulee menemään eteenpäin. Massaräätälöinnillä tarkoitan sitä, että jos me tiedetään osallistujien odotukset, tunnetaan ehkä vähän enemmän niitä ihmisiä, jos me ollaan kyetty synnyttämään dialogia ja tiedetään, kenen kanssa me puhutaan, niin me pystytään tuottamaan sisältöä paremmin niille osallistujille. Ja se pitäisi tuntua siltä, että totta kai jos meillä on 1000 ihmistä, niin ei siellä ole silleen, että jokaiselle on omaa. Voi olla niinkin. Ja erilaisia tällaisia one-to-one tapaamistyyppisiä juttuja jossakin business-seminaareissa, kongressissa voi hyvinkin olla. Mutta se henkilökohtainen tuntuma siitä, että tämä oli mulle, niin sitä mä ajan takaa tämän massaräätälöön. Erilaisia virtuaalisia tapahtumia, hybriditapahtumia. Hybriditapahtumilla tarkoitan tilaisuuksia, missä osa yleisöstä ei ole fyysisesti mukana, vaan he on verkon välityksellä. Mä uskon, että tapahtuma-arkkitehdin rooli tulee kasvamaan ja tämän alan osaaminen tulee syvenemään. Tämä on vielä markkinoinnin markkinointikentällä itse asiassa aika nuori urheilulaji, tämä tapahtumamarkkinointi. Ja se on musta hyvä asia, että siellä syntyy niin kuin tarve oppia lisää. Ympäristövastuullisuus lisääntyy ihan varmasti. Ja sitten SMMT. Mennään siihen kohtaan. Ympäristöstä hyvin lyhyesti. 2010 julkistettiin tällainen ensimmäinen tapahtumiin liittyvä standardi. Perustuu brittiläiseen VS 8901, jossa niin kuin pointti on se, että on olemassa 9 erilaista sektoria, AV-tekniikka, majoitus, viestintä, kohtaamis- ja kokouspaikat, messut, näyttelyt, standit, ruoka, juoma, tapahtumien kohdepaikkakunta, järjestäjien omat toiminnot, matkakuljetus, logistiikka. Jokaisesta näistä 9 osa-alueesta on jaettu ikään kuin 8 tällaista sektoria, joihin sitten otetaan kantaa ja ne pisteytetään ja tavallaan rakennetaan sitten laatujärjestelmän mukainen malli siitä, että kuinka tätä tapahtumatoimintaa voi kehittää nimenomaan tässä ympäristö- ja CSR-näkövinkkelistä. Onko kuinka moni kuullut tästä? Muuta? Joo, hyvä. Mä uskon, että tämä tulee hitaasti menee eteenpäin, koska tämä ei suoranaisesti, tämä edelleen nähdään vähän niin kuin kustannuksena enemmän kuin hyötynä, mutta sitä mukaan kun tämä sosiaalinen herääminen
ja vastuullisuuden syveneminen menee eteenpäin, niin tällaiset asiat kasvaa ja kehittyy. SMMP, eli Strategic Meeting Management Process. Tällä ei oikeastaan ole hyvää suomalaista sanaa. Tämä liike on lähtöisin Amerikasta. Yllätys, yllätys. MPI tukee tätä aika voimakkaasti. Ja tällä niin pyritään siihen, että kaikki tapahtumiin ja kohtaamisiin liittyvät asiat, jotka on järjestelmällisesti hoidettu, ne olisi ikään kuin linjassa sen yrityksen strategian kanssa. Että ne tapahtumat ei ole vain sellaisia yksittäisiä roiskaisuja, että tehdään sitten tuommoinen juttu tonne ja järjestetään tällainen juttu täällä, vaan että se on niin kuin strateginen osa sitä yrityksen toimintaa. Ne elementit käytännössä tuon SMMPn sisällä on portfolio management, jossa niin kuin ajatellaan tapahtumia ikään kuin vaikka nyt mikä tahansa sijoitussalkku. Se on portfolio, jota pitää hoitaa ja jonka eteen tulee tehdä töitä, jotta se tuottaa niin kuin siltä odotetaan sitä tuottaa. Meetings design ja tässä nimenomaan ehkä enemmän sinne meeting architecture puolelle kuin siihen logistiikkaan, mutta myös niin, että se logistiikka koetaan yhdeksi strategiseksi elementiksi. Eli ne perusasiat, jos mättää, niin silloin ei oikeastaan mikään muukaan toimi. Sille oma arvonsa. Ja neljäs elementti on sitten se, että tavoitteet on asetettu oikein ja niitä myös kyetään mittaamaan. Sitten ollaan lopussa ja tuossa on muutamia keissejä, näitä ehkä kaikkia kerätä käymään läpi. Mikä teitä kiinnostaisi? Tuossa on tuommoinen uskonnollinen tapahtuma, sitten on yksi virtuaalinen tapahtuma, yksi kansainvälinen kokous, erittäin pienellä budjetilla toteutettu tapahtuma, B2C-tapahtuma ja sitten yksi esimerkki hyvästä logistiikasta. Surprise. Eli tapahtuman omistaja oli Norjan pelastuslaitos. Otetaan sitten toi. Tää on meidän Englannin yhteistyökumppani. Eli kauanko tuommoinen katolinen messu kestää? 2-3 tuntia. 55 000 katsojaa. 800 ihmistä rakentamassa. Kauanko sitä pykättiin pystyssä? Vähän toista viikkoa. Plus se aika, mikä sitten tietysti valmistettiin. Se oli Paavin ensimmäinen vierailu Yhdysvalloissa kuin Englannissa, muistaakseni noin 20 vuoteen. Mutta myös niin tämmöisiä uskonnollisia juttuja, että vaikka ne ehkä alussa tuntui siltä, että no joo, niin niistäkin saadaan aika massiivisia tapahtumia. Omasta puolestani kiitoksia.